Risumakkara. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Teletapit telmimään. Tiivi taavi. Hipsu. La la. Pai. Teletapit sanovat hei. Iso hai. Hussiis! Minne teletapit menivät? Hei! Hipsu hissi alaspäin! Hipsu hissi ylöspäin! Hipsu on ylhäällä! Hipsu hissi alaspäin! Hipsu hassu kaatui maahan! Hassua! Voi jukra! Nunu hupsis! Anteeksi. Anteeksi, hassu hipsu. Hassu. Anteeksi, nunu. Hupsiis! Ahaa! Tiivi taavi! Hipsu! La! Hipsu! Katsokaa! Hei! Tänään hassutellaan. Jää! Näytän hassulta. Hassut makkaras. Peili. Hassu peili. Näytän hassulta. Näytän pitkältä. Älä koske. Hassutellaan. Näytän oudolta. Hieno peru. Katso.
Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei! Uudestaan! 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 Hei hei! Hei hei! Tänään hassutellaan! Hassut makkarat! Hei hei! Hei hei! Eräänä päivänä Teletappimaassa Tiivitaavi, Laalaa ja Pai olivat kävelyllä. Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara, makkara. Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara, makkara. Kuinka hauska vitsi. Hauska vitsi! Hauska vitsi! Uudestaan! Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara, makkara. Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara. Makkara! Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara. Makkara! Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara. Makkara! Kuinka hauska vitsi. Hei hei! Hei Tiivitaavi! Hei hei Laala! Hei hei Pai! Hei hei Hipsu! Hei hei Hipsu! Hipsu ihmetteli, miksi Tiivitaavi, Laalaa ja Pai nauroivat. Miksi Tiivitaavi, Laalaa ja Pai nauraa? Niinpä Tiivitaavi, Laalaa ja Pai kertoivat vitsin Hipsulle. Kerrotaan Hipsulle! Makkara, kakkara, jakkara, pakkara, takkara, makkara! Hipsun mielestä vitsi ei ollut hauska. Ei kovin hauskaa. Ei hauskaa. Ei kovin hauskaa. Ei hauskaa. Ei kovin hauskaa. Ups. Hipsu hauska. Kuinka hauska vitsi. Hauska vitsi. Hauska vitsi. Hassu makkara Hipsu. Hauska vitsi. Uudestaan. Hassu makkara Hipsu. Hassu makkara Hipsu. Hauska vitsi, uudestaan! Hauska makkara Hipsu! Hauska makkara Hipsu! Hauska vitsi, hassu makkara! Teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Hei!
Hei! Iso Halli! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Hei hei!